Mun omalle yritykselle, eli Buljulle, rakennellaan tällä hetkellä aivan upeeta Honda Mankia mainosmopoks, ja tällä videolla saadaan todella paljon hommia viimeinkin etenemään. Kun sä seisot innosteissa, ajoissas pohjii just näitkö sen. Vauhtii ja vaarallisi tilanteita, tiedä mitä teen niin kuin räikkönen. Viimeinkin saan ottaa tämän aika mukavan tuntuisen ruiskun käyttöön, ja tänään jatketaan tosiaan siis mun oman yrityksen, eli toisin sanoen Buljun mainosmopon Honda Mankin rakentamista. Aiheesta on tullut pari videoa jo tehtyä, ja tänään tulee sitten ainakin mun laskujen mukaan kolmas pätkä, eli saadaan viimeiset osat maalattua, ja sitten toivottavasti päästään pikkuhiljaa vähän kasailemaan sekä fiilistellään tätä aihioa. Videon alkupuolelle tarvii semmonen mainos heittää, että tosiaan osoitteesta bulju.fi. Tämän koko projektin ajan saatte koodilla manki-10% alennusta ihan jokaisesta tuotteesta, eli se on vähän kiitoksena teille kaikille, ketkä jaksatte seurailla tätä videosarjaa, eli jos tulee jotain osatarpeita, niin käykää ihmiset tsekkaamassa, että löytyisikö kenties meiltä. Tosiaan nyt on runko saatu pohjamaaliin, eli se on maalattu samalla prosessilla kuin ne edellisenkin videon osat, ja täällä on yläteepalaa, tuossa on takahaarukkaa, tuossa on etuhaarukkaa. Täältä pöydältä löytyykin tarvikkeet, eli tuossa oli se vanha maali, ja ei ole ainakaan vielä kovettunut, että sitä voi johonkin käyttää, mutta tosiaan siis ruiskulla kun maalataan, niin tarvii itse sekoitella nämä maalit. Eli täällä on siis nyt valkoista maalia, se on ihan Hondan värikoodin mukaan tehty. Tässä on sitten kovetetta, tämmönen aika kätevä sekoituskippo, ja täällä on sitten aika laadukasta tinneriä vielä, niin nyt ihan alkuun tarvii tehdä jälleen kerran toi maali niin kuin seos. Ehdottomasti jännittävin osuus on aina tää maalin sekoittaminen näissä ruiskuhommissa, mutta tosiaan mulla on tämmönen kätevä kippo, eli tästä kannattaa maksaa se, mitä tämä maksaa se euron ekstraa, ja täältä tosiaan löydetäänkin, eli ohjeet tuli, että kahden suhde yhteen. Semmoinen virhe, mikä mulla tässä on tapahtunut, on se, että mulla ei ole sellaista suodatinta, mikä olisi ihan fiksu idea, mutta kokeillaan, jos saataisiin tämä nyt tehtyä ilman sitä suodatinta sitten, että sinne ruiskuun ei esimerkiksi menisi sitä ylimääräistä roskaa. Seuraavaksi sitten vaan kovetetta, eli se laitetaan tonne, mä koitan zoomata, niin näki sitten jotain. Eli kovetetta laitetaan tuohon B-tasoon asti, varovaisesti vaan, että ei mene sitten liikaa. Varovasti siitä, että saataisiin sinne se 10% tätä ainetta. Tän tinnerin tehtävänä on tosiaan siis toimia niin kuin ohenteena. Maaliruisku löytyy nyt sitten tästä, ja täällä on tosiaan paineen säädin, eli nyt kun mulla on tää liipasin pohjassa, niin mä säädän tänne alkuun ton 2 baaria suunnilleen painetta, että se pysyy siellä. Ehkä saa olla vähän enemmän. Mulla on täältä alhaalta tää säädin, tää on niin kuin käytännössä auki. Mulla on tää neulansäätö, niin 3 kierrosta auki, ja sitten täällä tämä, onko tämä viuhkansäätö, niin tämä on niin kuin käytännössä kokonaan auki. Eli siis nämä on semmoista yksinkertaiset ohjeet, mitä netistä vaan tuli ongittua. Ja, eli tähän olisi ihan hyvä olla jonkinnäköinen suodatin, mutta mennään nyt tämmöisellä redneck-otteella. Eli pidetään toisella kädellä kiinni tästä ruiskusta näin. Nyt se alkaa tulemaan sieltä läpitte pikkuhiljaa, mutta nyt ei ole selkeästi säädöt kohillaan, eli se tulee tommosena rakeena sieltä. Kun mä olin sekoittanut tätä, niin mä olin laittanut ilmeisesti vähän liian vähän sinne sitä ohennetta. Eli nyt kun mä laitoin ohennetta lisää ja sekoitin, niin nyt sitä alkaa tulemaan aika todella paljon paremmin täältä. Ja mä tosiaan kokeilin, että nyt olisi säädöt paljon paremmat seinää vasten, ennen kuin aloin sitä nyt sitten maalaamaan tähän runkoon. Niin näin sitä oppii. Olin jo ehtimässä haukkumaan tämän ruiskumaalaamisen, mutta löytyi noinkin simppeli juttu. Eli siis ohennetta kun laitoin ihan todella varovasti laitoin lisää, niin alkaa nyt toimimaan, ja valkoinenhan siitä niin kuin tulee, eli tohon voidaan vähän testata, niin ton värinen se on. Siis toi on niin kuin alkuperäinen Mankin niin kuin värikoodi, minkä perusteella mä nyt maalaan nämä osat. Tai no joo, vanteiden väri ei ihan osunut yksi yhteen, mutta tää on aika hyvä tää niin kuin runkoon ja muihin osiin tuleva, niin tää on ihan täysin sama väri kuin vakiona. Eli se on, onko se nyt vähän niin kuin valkoinen vai vähän niin kuin harmahtava valkoinen vai mikäli jäkään, mutta siis netistähän ne löytyy, kun googlettaa Honda Mankin värikoodit, niin sieltähän ne nätisti tuntuu kaikki löytyvänkin. Ja onhan tässä nyt sitten vähän hommaa taas maalata nää, mutta samalla tavalla kuin viimekskin, eli siis varovasti vaan ohuita kerroksia ja vaikeat paikat ensin, ja sitten niillä eväillä päästään sitten eteenpäin. Mutta kyllä tossa niinku huomaa jo nyt, että kyllä tästä paljon valkoisemman värinen tulee ainakin, mutta kyllä mä luulen, että tästä tulee silti aika upea väri. Ja seuraava onnenkantamoinen, mikä tähän matkalle tuli. Siis tää kompressori on semmonen, että se pumppaa itsensä täyteen ja sit se sammuu.
Ja mä en tiedä, onko se nyt sitten ylikuumentunut. Tää on aika lämpöisen oloinen mötikkä, eli tätä on aikaisemminkin tänään käytetty tuohon rengaskoneeseen. Ja nyt ei sit oikein tapahdu mitään ja paine on lopussa. Eli maalikin alkaa pikkuhiljaa kuivumaan, niin tarvis nyt saada vähän niin kuin ilmaa tonne niin kuin ruiskulle. Kompressori on saatu taas toimimaan ja nyt mä tosiaan on vetämässä vielä viimeiset kerrokset tätä maalia tänne runkoon. Eli mä oon tän kääntänyt puolivälissä niin kuin toistepäin ja nyt mä vedän vielä sitten uudestaan tällekin puolelle. Seuraava päivä on nyt koittanut ja nää on tosiaan yön yli tässä saanut kuivaa oikein rauhassa ja voisin sanoa, että tästä pinnasta tuli aika hyvä ottaen huomioon, että tää nyt oli siis tosiaan käytössä niinku toinen kerta, kun maalasin ruiskulla, eli vanteet oli se ensimmäinen kerta ja tää nyt oli se toinen, eli oli vähän koopuran kanssa ongelmia ja täällä näyttäisi olevan pieniä roskia tässä maalipinnassa parissa kohdassa, mutta ne varmaan lähtee siitä kyllä vielä pois. Oon aika tyytyväinen ja keula tuli maalattua kans, mutta mä en sitä jaksanut purkaa, eli nää on vaan teipillä suojattu nämä pumput ja sitten toi keulaputki tuolta ja sitten täältä löytyykin takahaarukkaa ja yläteepalaa. Eli noi kierteet unohtu tosta suojata ja nämä puslat taisi olla vähän jo ehkä siinä ja siinä. En tiedä vaihdetaanko niitä nyt vielä, mutta ei jaksanut niitäkään suojata. Eli ne nyt ei täällä montaa euroa olla, kun ne sinne vaihtaa. Ja seuraavaksi siirrytään vannelautosten kimppuun, eli aletaan kasailemaan vanteita. Tuosta buljun varastosta löydetään siihen varmasti oikein sopivat renkaat, mutta sitä ennen tarvii yksi huomio teille sanoa. Eli kattokaa sitten ensimmäistä kertaa, kun osannatte mankin vanteita. Eli tässä on kapea vannelautainen ja tässä on leveämpi, eli niissä on selkeä leveysero. Sama homma edessä sekä takana. Eli olkaa noiden kanssa tosi varovaisia, ettei ette vahingossa laita kahta leveätä, kahta kapeata yhteen. Meinaan sen jälkeen voi olla aika vaikea saada ne sinne mopon alle. Eli yksi leveä ja yksi kapea, ne muodostaa sitten parin. Ja mennään tutustuun tähän puljun pieneen varastoon. Eli sisärenkaathan tarvitsisi nyt ottaa ihan alkuun tuohon vehkeeseen. Eli markkinointikäyttöön menee, jos kirjanpitäjä kattelee tätä videota läpitte. Eli tossa on sisärenkaat. Ja täällä meillä on pieni valikoima renkaita. Meillä ei ihan liikaa niitä nyt ole tällä hetkellä kokeilla saada kevääksi lisää, mutta X-vormeja me ei varmaan laiteta, eli se on vähän niinku katurengas, se voisi olla aika siisti. No nastarenkaitakaan me nyt ei tarvita. Tossa olisi tommoset niinku PV-vakiotyyliset renkaat, mutta ne on pevettiä. Ja näitä meillä nyt on tässä nyt sillain ihan mukavasti. Eli ihan tämmöset perusvakiotyyliset renkaat. Ei ehkä maailman siisteimmät, mutta koska kuitenkin vähän niinku haetaan semmoista vakiotyyliä, niin mä luulen, että nämä renkaat on oikein hyvät. Tässä vaiheessa semmonen lyhyt mainoskatko, eli muistakaa luikauttaa kanava tilaukseen, niin lähestytään kovaa kyytiä sitä 100 000 spesiaalia. Mainoskatko päättyy. Mä vähän niinku ihmettelen, että miksi mä teen tätä tässä lattialla, mutta toisaalta tulee mieleen ne ajat, kun mistä toi mopohommat on lähtenyt. Eli siis no olisi täällä varmaan pöytätilaakin, mutta mä oon vähän tottunut tekemään näitä hommia aina tälleen lattiatasosta. Ei voi minkään. Eli siis mulla on tommonen Makitan akkukäyttöinen kompressori. Voi käyttää ihan oikeata kompuraa tai sit tollasta tai sitten vaikka esimerkiksi ihan käsipumppua. Tuolta löydättekin noi kilopultit, eli alkuperäisiä pultteja ei käytetä. Niistä osa puuttuu ja ne on vähän väärän värisiä ja muuta, mutta mä säilytän ne, jos joskus tarvitsee OEM-pultit, mutta pahoittelut, laitetaan kilopulttia. Ja tosiaan tuolla on nyt sitten noi sisärenkaat ja ulkorenkaat ja seuraavaksi voidaan lähteä niputtamaan noita vanteita. Katsotaan nyt ihan alkuun täältä tää sisärengas, tarkistetaan, että se on oikee kokonen, eli 3,5 ja 8 tuumaa. Eli delirenkaita käytetään, mutta aivan täysin toimivia mopedeissa ja on mulla isommaskin pyöris ollut. Eli täältä löytyy sisärengas ja se voidaan nyt alkuun laittaa sitten ulkorenkaan tänne niin kuin sisälle. Ja kannattaa nyt katsoa tarkasti ennen kuin rengasta alatte asentamaan, että onko siinä pyörimissuuntaan, mutta tämähän on niin kuin tuosta kuviosta huomataan niin identtinen käytännössä molemmin puolin, niin sillä ei ole merkitystä, että kumminka päin tämä nyt sitten loppujen lopuksi laitetaan, niin heitetään sinne sisärengas paikalle. Eli tämä on jonkin aikaa ollut hyllyssä, niin se on vähän hassun mallinen, tai oikeastaan se tuli ton mallisena, se on varmaan ollut kuormalava jossain pohjilla, mutta se suoristuu siitä kyllä sitten, kun saadaan sinne ilmaa ja ilmasta puheen ollen. Nyt kannattaa tässä kohin ottaa se kompressori tai akkukäyttöinen pumppu tai mikä nyt sitten teillä sattuukaan olemaan, vaikka ihan semmonen jalkapallopumppu, jos sattuu olemaan sopiva suutin. Ja laitetaan tonne ihan inaa ilmaa sillä, että se saa toi sisärengaston muotonsa, koska muuten on tosi korkea riski, että se jää tonne vannelautasen väliin. Ja katsotaan, kun se lähtee hakemaan tuota muotoonsa vähän. Ei se kannata ihan liikaa laittaa, että se asennus ei vaikeudu liikaa, mutta laitetaan sen verran ilmaa, että se pysyy tuo renkaan sisällä tolla eikä jää sitten vannelautusten väliin. Eli tää on semmonen kikka, minkä mä opin vasta sen jälkeen, kun olin yhden uuden sisärenkaan rikkonutkin. Ja nyt sit tarvii katsoa, että kummassa vannelautasessa tosiaan onkaan se reikä, mistä se tulee läpitte. Eli se on niin kuin täällä ja se venttiili vedetään sitten
sieltä läpi. Sen jälkeen tarvii kääntää varovasti tää ympäri ja nyt huomataan, että oi kamalaa, ei olekaan ihan täydellisesti maalattu toiselta puolelta, mutta ei voi minkään. Ja sen jälkeen vaan asetellaan toinen vannelautainen tänne paikoilleen ja nyt tarvii sitten lähteä miettimään noita pultteja, että mitenkä ne oikein laitetaankaan. Ja tosiaan neljällä pultilla tulee kiinni joka puolelta, mä laitan sinne pultit, sit sinne tulee väliin prikka ja sen jälkeen tulee vielä mutteri. Ja nylokki mutteri näyttää tältä, mä voin näyttää sen teille, eli tää on käytännössä semmonen mutteri, joka ei lähde itsestään irti, eli kierrelukitetta nyt ei periaatteessa tarvita ja nyt se lentelee se pultti. Lenkkiavaimella pidän täältä toiselta puolelta kiinni. Ja täältä sitten varovasti vaan räikällä ja hylsyllä kiristän, että kiristys tasaisesti. Tässä kohin on kyllä ihan hyvä juttu, että valittiin tämmönen rengas, minkä voi asentaa kummin vaan päin. Meinaan nyt kun tää nousee tähän vanteelle, niin onhan tää aika siistin näköinen, sopii varmasti tämän mankin tyyliin. Miten se sanonta menikään, että oliko tää laadun varmistamis kaikki kahteen kertaan? Eli siis jotenkin mä tossa niinku neuvoin, että laitetaan ne pultit tollain päin, mutta nyt kun mä laitoin keskiöt, niin nythän nämä mutterit on tällä puolella. Ja sitten kun tänne laitetaan pultti, no tää nyt on väärä pultti, mutta nehän tulee nyt kanta edellä. Eli toisin sanoen, ota taas noin pultit nosta irti ja käännetään ne toiste päin, niin tulee viimeisen päälle hienot. Herkku alkaa olemaan tarjolla, eli pyöräytin pultit ympäri, mutta harmillisesti mulla ei ollut tarpeeksi noita kilopultteja, niin en saanut vielä keskiöitä kunnolla kiinni, mutta alustavasti ne on niinku muodon vuoksi täällä paikoillaan, eli alkaa näyttää asennussohvalla aika hyvältä, eli aivan upea runko, heitin sinne keulankin ja no yläteen paljon nyt on vähän miten on paikallaan tällä siinä, ja takahaarukka löytyy sieltä. Manki kun on kyseessä, niin aika nopsaa se lähtee kasaantumaan, eli polttoainetankissa on oma hommansa, se tarvitsisi vielä putsata ja maalata ja tarrottaa ja tehdä viimeisen päälle, mutta tarroja ei ole vielä suunniteltukaan siihen, eli siis todennäköisesti miten homma etenee, niin seuraavaksi tarvii hyökätä moottorikimppuun, lähdetään sitä vähän kunnostamaan, ehostamaan ja sitten sen jälkeen päästään kasaamaan ja ihan viimosena saadaan sitten lampun koppa ja samoin sitten myös polttoainetankki paikoille, eli se on niinku tän hetken plääni nyt. Ja ajoittain täällä on sen verran hektistä tää työnteko, että on todella paljon projekteja ja sitten aina välillä laiskottaa, enkä jaksa oikein siivoilla, niin työpöytä näyttää nyt tältä, mutta täällä on tosiaan tää Hondan vakiomoottori ja se nyt pyörii aika hyvin, siinä tuntuu olevan puristuksia näin, niin tänään otetaan työn alle vaan pelkästään ton moottorin niin kun siivoaminen, siistitään se. Eli mä vähän mietin, koska TikTokissa tuli kommentteja, että laita Juhis ihmeessä siihen semmonen 72cc niin kun puljun hyllystä, mutta ei aleta sitä nyt virittämään johtuen siitä, että mun mielestä tekniikan ei tarvi kovin häppöinen olla, koska niin kuin on aikaisemmin jo videolla todettu, toi on kilvetön mopo, todennäköisesti se ajomäärä jää todella vähäiseksi, eli siis mainosmopo-idea on vaan se, että se näyttää kuvissa ja videolta hyvältä, mutta toki täytyyhän sen kulkee, niin mun mielestä on ihan sama, että kulkeeko sitten 40 vai 100, eli kun sillä kuitenkin ajomäärä on varmaan aika pieni, ehkä jossain tapahtumissa se on mukana näin, mutta moottori joka tapauksessa aika hävyttömässä kunnossa, niin tänään kokeillaan joskus saada se puhdistettua, eli otetaan pari kikka kakkostosta testiä, mä näytän teille kohta miten homma hoituu, heti kun mä oon keksinyt, että missä lähdetään putsaan tota moottoria, meinaa työpöydällä on tällä hetkellä vähän harrasta. Nyt seuraavaksi kokeillaan aika jännää juttua, kun lähdetään tätä moottoria putsaamaan. Tarvii tuolta vielä tukkia toi imukaula kuitenkin alkuun, mutta siis lähdetään kokeilemaan tämmöstä niinku siis uunin ja grillin puhdistusainetta. Mr. Muscleia, aika hyvin ralli englanti, eli siis tällä mä oon joskus putsannut jotain niinku öljyisiä moottorin osia tai semmoista, missä on piintynyttä likaa, eli siis kokeillaan mitä tapahtuu, kun lähdetään suihkuttaan, eli tää on aika mukava vaihe, koska tästä tulee tosiaan tämmöstä niinku vaahtoa, niin annetaan sen vaahdon siinä pari minuuttia vaikuttaa. Eli se tavallaan jollakin lailla vähän lähtee niin kuin liuottamaan sitä likaa. Ja tosiaan, koska tämä on uuninpuhdistusainetta, niin tämä toimii esimerkiksi just näihin moottoreihin yleensä aika hyvin, koska siis tämä irrottaa just semmoista pinttynyttä likaa, mikä on pinttynyt nimenomaan niin kuin lämmön takia, ihan niin kuin uuneissa. Että jos järjellä lähdetään miettimään, niin uuneissa on semmoista niin kuin yleensä rasvasta likaa, mikä on lämmön seurauksena pinttynyt kiinni, niin periaatteessa voi olla, että tämä jopa toimii tässä hommassa. Tuskin tätä kokonaan entisöityy saa tällä suihkeella, mutta jos tästä saisi nyt niin sanotusti pahimmat vaan pois päältä ja sitten kun tää hinkataan, niin tulee varmaan aika siisti kuitenkin ja loput voidaan vetää sitten koneterasharjalla sekä kiilotusaineella. Nyt kun se on pari minsaa vaikuttanut tossa, niin huomataan, että se alkaa vähän vaihtamaan väriä ja nyt voidaan tämmöisellä tiskiharjalla lähteä vaan hinkkaamaan, niin saadaan siitä se lika ehkä
pikkuhiljaa liikkeelle. Eli nyt niin kuin huomaatte, tässä tulee tämmöistä ihana ruskeeta mömmöä, kun se lika lähtee oikein kunnolla liikkeelle. Eli tämä on hyvä hinkata kokonaan läpi. Tällä hetkellä on semmoinen fiilis, että tästä saattaa jopa tulla ihan puhdas, kun kyllähän se nyt huomaa, että toi lika selkeästi lähtee liikkeelle, kun tähän ainetta tähän hankaa. Katsotaan, mitä tässä käy. Ootteko valmiita näkemään, että miltä tämä moottori näyttää nyt hinkattuna? Ai namu. Ero on siis käytännössä kuin yöllä ja päivällä, eli siis no nyt korostuu nämä värierot tässä moottorissa, mutta joka tapauksessa jos katsottiin, että miltä se moottori näytti alun perin, niin nythän täältä näkyy lohkojen väri, eli kaksi kertaa ton ihmeaineen kanssa putsasin sen ja sen jälkeen mulla oli semmoinen iso saavi tuolla, mihinkä mä nostin moottori ja kaadoin vaan melkein kiehuvaa vettä siihen päälle, eli lämmin vesi, niin se kyllä liuottaa sen sitten aika hyvin. Konetersharjalla vähän kyytiä sivuposkelle. Tälle samanlainen käsittely. Näin mä kannattais tällä hinkata myös nää niinku lohkot, niin tulisi aika paljon paremman näköinen. Välillä tulee kyllä ihan tosissaan mietitty, että mihinkä sitä taas on lähtenyt. Eli tervetuloa tänne Juhiksen kampaamoon. Täällä on nätisti laitettu tämmönen viitta päälle, että ei sitten vaan roiskeet lennää. Ja nyt on kyseessä siis kuuma maali ja tää tulee ihan spray-putelista. Ja tosiaan tää on nyt suojattu aika hyvin tää moottori joka puolelta. Paitsi että tossa on noin pari pulttia, mikä näkyy, mutta mä ajattelin, että niitä on vähän hankala suojata ilman, että tää niinku maaliin tulisi semmosia jälkiä. Että mä haluan sen mieluummin tasaisen maalauksen. Ja sitten kun noi tulee ruuvattu irti, niin ne voi sitten hinkata puhtaaksi. Mutta tämä maali kestää sen 600 astetta lämpöä, niin periaatteessa sen ei pitäisi ihan heti tästä lähteä mihinkään karkuun. Eli ohuita kerroksia vaan, mutta mä oon huomannut, että kuumakestomaalit yleensä kuivuu aika todella nopeasti. Ja varmaan semmonen joku 3-4 kerros tulee nyt maalattua tätä maalia, kun on täys purkki, niin rauhassa sitä saa vetää. Näin upealta se nyt näyttää, eli maali on vielä hieman kosteeta, mutta niin kuin huomataan, niin jos muistatte vielä aikaisemmin tuosta videolta, että miltä tämä alun perin näytti tämä moottori, niin nyt ollaan jo todella paljon parempaan suuntaan menty. Eli kannelle ei nyt varmaan tarvitse tehdä mitään, siinä on vähän ajan patinaa, mutta antaa olla. Toki tonne olisi ehkä fiksu uusi tiiviste vaihtaa. Sylinteristä tuli erittäin hyvän näköinen. Se on erittäin siistiä ja loppujen lopuksi aika helppo homma ja vähän on sivukoppaa kiilotellut, mä en tiedä kiilotellaanko sitä ihan kokonaan, mutta tää on vähän surullisen näköinen tää moottorin koppa, eli siis todennäköisesti mä nyt otan seuraavaksi tän irti, valmistellaan se maalattavaksi, maalia mulla siihen ei vielä ole, mutta se nyt on aika nopea homma loppujen lopuksi sitten käydä kaupasta hakemassa, eli maalataan tämä ja ehkä maalataan nyt sitten tää toinenkin koppa, vaikka tää on pahasti halki, niin jos nyt ei heti alkuun löydy ainakaan uutta, niin voidaan sitäkin sitten käyttää, eli työpöydällä oikeasti alkaa olemaan vähän sekavan näköistä, mutta siis napataan joka tapauksessa täältä nyt nämä pultit kaikki irti. Eli napataan kytkinkoppa seuraavaksi tästä irti. Voidaan se sitten maalata, mutta se ei ole kyllä tämän videon aihe. Mulla ei ole tähän nyt sitä maalia. Voi olla, että tätäkään ei ole pitkään aikaa avattu. Noin. Ja öljyt on tosiaan valotettu moottorista pois, niin niiden kanssa ei pitäisi olla ongelmia. Mutta jätetään tämä moottori joka tapauksessa nyt näin päin. Ja sitten samalla, kun kone on auki, niin täällähän on tämmöinen niinku sihti. Oho, tämä itse ruuvari on likainen, niin toi sihti on aika täynnä mönjää, niin se tarvii putsata ja täytyy nämä tiivistepinnat ja muut käydä sitten kunnolla läpi. Ollaan kyllä mun mielestä todella hyvin saatu hommia etenemään nyt tällä videolla, eli siis mä oon tän kopan käynyt nyt tossa pesemässäkin, eli tää on aika hyvä ja tiivistepinta on siivottu ja vähän kerkesin alustavasti sitä hiomaan, mutta tarvitsee hioa sitä vielä lisää ennen kuin se pystyy maalaamaan. Kokeilin saa tätä tappia irti, mutta se on nämä kiinnittuu sillä, että sitä ei saa irti, mutta tarvii sen kanssa oppivaa elämään. Eli siis tää maalataan suunnilleen samalla värillä, samalla sävyllä, ehkä vähän kirkkaampi, mutta tärkeetä, että se maalataan. Tuo moottori ja muuta mun mielestä tosi hyvän näköinen, eli todella hyvin saatiin siis hommia eteenpäin, niin kuin taisin jo aikaisemmin todetakin. Eli nyt on runko saatu maalattua, keula saatu maalattua, takahaarukka ja yläteepa kanssa saatu maalattua ja aloiteltu vanteiden kasaamista. Aika hieno homma mun mielestä. Näistä tuli tosi hyvät, eli joo, kieltämättä. Renkaat on vähän tämmöistä pappakuviolla olevat, mutta kuitenkin vähän alkuperäistyylinen tästä tulee. Tai no joo, siis entisöimäänhän mä en halunnut ryhtyä, mutta jostain syystä tästä tulee kyllä hyvin alkuperäisen näköinen. Eli alun perin suunnitelmahan oli niin kuin sinivalkoinen niin kuin puljun väreissä.
Mutta nyt kun siitä tulee Tivoli, niin tosiaan siis vanteet on ton väriset, runko on tän värinen ja tankista sekä etuvalon kopasta, niistä tulee sitten semmoiset vihreät, mutta mä luulen tosiaan, että ne tehdään vasta ihan viimeisenä. Eli seuraavassa Mankiprojekti-videossa maalaillaan toi moottori loppuun, kasataan se, niputetaan se sillä tavalla, että se on varmasti vimosen päälle siistin näköinen. Sen jälkeen tarvii alkaa kasaamaan tätä systeemiä, eli käydä se johtosarja läpi, että katsoa pystyykö sitä vielä käyttämään, alkaa kasailemaan siihen muuta. Mutta tosiaan ei nyt välttämättä ihan ensi viikolla tule seuraa video, meinaan mun tarvii tilata nyt Tukkurilta vielä niin kuin markkinointikäyttöön noita osia siihen vehkeeseen, eli puljun varastosta löytyy vaikka ja mitä palikkaa, mutta jätetään ne nyt ihan asiakkaalle osteltavaksi, eli esimerkiksi noita jarruosia, vaijereita, kaikennäköistä mun tarvitsee laittaa tilaukseen, ehkä johtosarjaa, jos mä sen löydän jostain, ja uusi akku totta kai, että en mä tiedä tarviks tähän akkuun oikeasti, mutta kaikennäköisiä akseleita ja puslia ja niveliä ja mitä kaikkea muuta keksiikään. Nyt laitat sen kanavan tilaukseen, halusit tai et, meinaan 100 000 seuraaja alkaa olemaan niin nurkan takana, että laitetaan kaikki kortemme kekoon, että saadaan se täyteen ja no toivottavasti saadaan mopokin nippuun nyt tässä ennen kuin ajokausi niin sanotusti alkaa, vaikka ajamaahan tällä ei oikeastaan tielle päästäkään. Mutta tässä koin yläpeukkuvideolle, alakertaan kommentti, jos jotain mielipiteitä ja mun nimeni on tosiaan Juhis ja kiitos jälleen kerran videon katsomista. Se on moro!